you frontin'. Telling me you got it, you must be doing nothing. Bragging every day around you, people know you frontin'. Telling me you must be. Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me mennään tsekkaamaan uunituore Grindhouse. Mennään katsomaan miltä tilukset näyttää. Näyttää tosi hulppeelta videoilla Instagramissa. Mistä nyt on noita pieniä teasereita nähnyt jo tästä mestasta. Katsotaan paljon porukkaa. Toivottavasti ei joudu ihan tälleen seisomaan, koska olisi kiva päästä vähän vetää jotain pientä sparria, ainakin lyömään säkkiä. Mulla on jo aamutreenit alla, eli ei tarvii mitään mahdotonta päästä enää tälle päivää tekemään. Tää on tosiaan MMA:lla Porvoon ja jätkien ja sitten Vatasen yhteistyöhommana lyöty tulille. Eli tää Grindhouse on entinen MMA:lla Porvoo, mutta tilat on ihan eri ja nimi on eri. Eli periaatteessa kokonaan uusi setti, missä on uudet omistajat. Joo, ei muut. Lähdetään kattoo, löytyisikö tuolta joku sparrikaveri. Let's go! Tää vittu on porukkaa. Mutta on siistin näköinen. Jotenkin vähän liukkaan tuntuneen tää tatami, en mä tiedä, niin uusi. Mutta tosi siistin näköinen mesta, tosi siisti viba. Silleen, en mä tiedä, vaikea selittää, tulkaa käymään, niin tiedätte. Tässä on kyllä meininki. Yleisilme jees, dikkaan isosti. Tää on kuitenkin aika hyvän kokoinen, et ehkä silleen IGs ja videot ylipäätään, niin vähän hämää se, että tää olisi silleen pienempi, mutta tää on ollut tosi hyvät painipuolet. Tää pystypuolikin on enemmän kuin riittävä. Sitten on tietysti toi kehä vielä, mihin mahtuu enempi jengiä. Kaikin puoli hyvä. Hyvä iso peukku. Thumbs up. Hyvä vielä vähän lämpöä säkkiä. Katsotaan jostain löytyisi joku tanssipari. I can't take no loss, my team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss, I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, look, I'ma always win. We already know that we the coldest. Watch me heat it up, let me focus. I'm going toe to toe with foes, I know they notice. I kick in doors, they only hope for closing. Why? Cause they know I go again, and when they get it dry, I'm the one that can make it flow again. Talk to me nice, my team they ready to go again. Running into us, we'll gladly send you home again. Yo, we don't talk, better know the grind gon' match my walk. I'm a cheat code, I don't take no loss. Making no sense, run up the scope, cause Tässä on Sisukylmi. Ai, Terno Nyman, eikä? Joo. Mikä sun IG on? Terno Nyman 1. Käykää seuraamassa. Käykää kattoo. Kiitos tarvista. Ei mitään, kiitos sulle. No niin, katsotaan. Lyöks mä kovempaa kuin Teo Kolehmainen? Melkein. Huononee vaan koko ajan. Kato nyt, koko ajan menee huonommaksi. Se on se ensimmäinen lyönti. Eli varokaa siinä ekoil minuuteilla. No niin, Joel Vatanen, mitä ihmettä, sä oot tehnyt uuden aluevaltauksen tässä kuntosalibisneksessä. Joo, ihan yhtä hämillä on melkein itekin, että on täälläkin kuntosali heitä. Nyt täällä on aika paljon vähemmän kuntosalilaitteita ja keskitytään enemmän tuohon kamppailuun. On kytänyt jonkin aikaa ajatus, leikkimielinen ajatus, mutta sitten se konkretisoitui sit kuitenkin totiseksi tekemiseksi, kun Kevi ja Jesse, entisiä MMA-labin omistajat, kysyivät, että lyödäänkö hyttyt yhteen ja lähdetään tekemään. Että mä tuon sen, mitä mä osaan, ja he tuo pöytään sen, mitä he osaa. Ja
sit siitä saa rakennettua semmoisen suurin piirtein kokonaisen palapeli. Tässä on ollut. Joo, toi kuntosalipuoli näyttää oikeasti siltä, että siinä on kaikki riittävä, mitä kamppailija tarvii siihen oheistreeniin. Sitten siellä on tommonen pieni lelu lisättynä, tää Powercube. Ja tässä sä oot taas onnistunut samalla lailla kuin PTV-kymeissäkin, että valaistus, kaikki tummat taustat, muut tekee tästä niinku tosi semmoisen siistin mestan treenata. Joo, kyllähän se niinku, eihän se kamppailu miksikään muutu, että minkä väriset seinät ja minkälaiset valot on, mutta mä ite näen sen vaan, että tämmöisellä ehkä vähän nykyaikaisemmalla konseptilla, kun sitä lähdetään tekemään, niin meidän on helpompi houkutella uutta jengiä tulemaan paikan päälle. Eli eka ne voi käydä tällä sen takia, koska niiden mielestä on vaan tosi coolin näköinen ja hetken päästä ne ihastuu siihen itse tekemiseen ja sen jälkeen ne on koukussa. Et monesti se vähän se näyteikkuna ja se pieni maistiainen on tosi tärkeää, että saadaan se uusi ihminen ihmettelemään, että no mikäs tää on ja sitten se jää koukkuun siihen itse tekemiseen, että eihän niinku, niin ei se, vähän niinku ihmisessäkin, ensin sä ihastut ulkonäköön ja sen jälkeen sä ihastut siihen sisimmään ja sitten sillä on ihan loppujen lopuksi ihan sama minkä näköinen sä oot sitten eläkevuosilla, koska sä tykkäät siitä sisimmästä niin vähän tolleen karikoidusti, niin sama homma. Niin mä hoiditaan vähän niinku periaatteessa vähän mitä nyt tässä näkee, tämän ulkonäköön ja brändäyksen ja näkyvyyden ja Keviä Jesse ja meidän valmennustiimi hoitaa sen sitten itse sen salin sydämen, mikä on sitten kuitenkin se valmennus. Joo, tässä huomaa hyvin, tänne on paljon jengiä tullut ihmettelemään, jotka ei välttämättä edes ole niin millään tapaa kamppailuskenes mukana. Ne on tullut tsiigaamaan vaan, että miltä tämä mesta näyttää ja varmaan hakemaan vähän ilmasta dopea ja muscle baria. Ilmaisella jutulla saa aina jonoksaasti jengiä. Ei ole ämpäreitä, mutta energiajuomaa. Toimii ihan yhtä lailla. Hei, kiitos. Kiitoksia. No niin, pikku hiet vielä. Päivän toka reeni meikäläisille. Vähän säkkiä ja pari erää sparriin. Niin tää riittää nyt tältä päivää. Mut Grindhouse Porvoossa, jos asut lähettyvillä, tuut tänne treenailemaan. Erittäin laadukkaat ja ennen kaikkea siistin näköiset tilat. Meni överiksi. Niin kuin kaikki valaistus, kaikki. Helvetin siisti mesta. Iso suositus. Me lähdetään nyt ajelle kotiin päin. Otetaan tuolta vielä Herra Vatasen tarjoamat proteiinipatukat ja dopet messiin ja kotiin kohti lepäilemään ja valmistautumaan ensi viikon treeneihin. Kiitos katsoit videon loppuun. Nyt jos et aikaisemmin painanut tykkään nappia, niin tee se viimeistään nyt. Ja tilaa tää kanava. Se ei maksa sulle mitään. Se ei vaadi sulta mitään muuta kuin sen yhden klikkauksen. Se on pieni juttu sulle, iso juttu mulle. Eli tee se. Kiitos